tuomarimme. Tervetuloa Annukka Paloheimo. Kasvattajaryhmät, olkaa hyvä. Afgaani pinttikoira tavallaan peli. Sitten siniset tanskannokit. Keltaiset tanskannokit. Valkoiset paimenkoirat. Sileäkarvaiset polliet. Sileäkarvaiset noutajat. Kultaiset noutajat. Punaiset irlannin setterit. Gordonin setteri. Vaarahoidat. Dalmatian koirat. Sitten mulla on Jukkolannin koiria. Ovovartit. Leopardin koirat. Tiibetin mastiffi. Ryhmä boksereita. Seuraavaksi vuodessa ovat englannin springin spanielit. Pippurin ja suolapäriset snautserit. Ryhmä border collieita. Seuraavaksi vuorossa partakollien sekä pippetit, Novaskotian noutajat, Staffordshiren bulldoggit, Irlannin terrierit, Cocker spanielit, Graham Basten Griffon van Dan-ryhmän. Basenit. Berlingsonin terriereitä. Kairterrierit. Musta. Käpylillä koirat. Mittelspitzryhmä koostuu mustasta väristä. Sitten Mittelin ryhmä koostuu kaatteeksi Japanin pystykorvaryhmä. Silkkiterrierit. Skainterrierit. Kotonten Lear-ryhmän. Pippurin ja suolapäriset käyviösnautserit. Pinjolun Havanees-ryhmän. Pitkäkarvaiset.